kuu. Kesäyön on onni omanani, kaskisavulla sut verhoon. En mä iloitse, en sure huoma, mutta metsän tummuus mulle tuokaa. Siintopilven, johon päivä hukkuu, siintovaaran tuulisen minukkuu. Tuoksut vanamon ja varjot veen, niistä sydämeni laulun teen. Sydämeni suuri hiljaisuus, uskontoni soipa säveleinä, tammen lehdä seppel verrytuus. En mä enää aja virvatulta. Aivan. Ja Kiirakin saatiin sieltä jään puolelta. Kiitos hienosta esityksestä, aivan upean näköistä. Miltä se tuntuu esiintyä tällaisessa gaalassa live-bändin kanssa ja sitten vielä on tärkeä asia? No tosi mahtavalta tietenkin, että olen iloinen, että sain kutsun taas tänne gaalaan hyvän asian puolesta. Ja tosiaan kun vielä artistien kanssa pääsee täällä tekemään vähän niin kuin yhteistyötä, niin tuntuuhan se hienolta. Sulla ja monella muulla taitolustelijoilla tuli vähän sen muutoksia almanakkaan nyt tämän kevään aikana, kun Japanissa tuli katastrofi ja MM-kisat siirrettiin Moskovaan. MM-kisat alkaa ensi viikon sunnuntaina. Sotkeeko tämä nyt teidän aikatauluja? Kuitenkin löytyi teidän kalentereista aikaa tulla tänne. No joo, tämä oli sovittu kyllä niin hyvissä ajoin ja on tosiaan niin tärkeä asia, että tätä ei voinut perua, vaikka normaalisti tällainen ei ehkä kuuluisi mun kisavalmistautumiseen, mutta toisaalta ihan kivaa vaihtelua tällainenkin siihen arkiseen puurtamiseen. Kiitoksia Kiira ja Lauri. Mä siirrän sinne Jenni sulle jään puolelle valmiina. En tiedä vielä, mutta ainakin seuraavaksi pitäisi saada jäälle Kiira Korpi ja lavalla Paula Koivuniemi. Olkaapa ystävälliset. So
ilmat siellä aina käy toteen. Nyt toivon, että kanssasi mä sinne onnen maahan päästä voisin. Pois häipyy kaikki suvut huolet, kaiken kauniin sulle siellä antaa. Voisin sateen kaari vie luokse satujen kerran. Siitä mä laulun. Huikea tuli.